Nyt on. Saatko videolle? Come on! Morjesta kaikille. Seppo Paju täällä uuden videon kanssa. Severi jälleen messissä ja me ollaan heittää nyt pituutta. Meillä on drivereita, meillä on midareja, puttereita ja me katsotaan, että kuinka pitkälle me heitetään kutakin kiekkoa. Mä tietty tiedän sen, että mä heitän pidemmälle kuin Severi. Ja nyt tultiin vähän niinku varmistaa tää homma ja katsotaan, että onko Severillä mitään palaa meikään vastaan. Mut pidemmittä puheitta, niin lähdetään vähän heittelemään ja katsotaan, minne ne kiekot oikeasti lentää. Kuvauspaikka vaihtui. Äskeisellä kentällä ei riittänyt tila mulle, Severin heitoille. Just riitti tila, mut itel paukku horisontis puut, niin piti tulla tänne ruissialueelle. Eli tässä on ruisrokki. Täällä ainakin riittää tilaa heittää. Katsotaan nyt hyvät tuulipaikat ja lähdetään kiskoon. Onks äijä valmis? Meikä on valmis. Viime videossa tunnettu holarikiekko lentää nyt noin 140 metriä. Totta. Aika hyvä, eikö ollut? Ihan hyvä startti ainakin. 500 PA1. 120 on pakko ylittää. 140 on mahdollinen. Joo, mennään sillä. Putteriheitto yritys 2. Joo. Nyt on ihan jees. No ei. On se varmaan ihan jees. Me mitataan muuten U-diskillä nää sitten, että ei oo lasermittaa nyt, mut U-diskiä sit katsotaan, kun ollaan kaikki heitetty. Sitten meillä on midareita. Meillä on kaikki kiekkoja siis useampi, että me voidaan yrittää useampi kertaa ja katsoa, minne me saadaan ne parhaimmillaan. Molemmille 2 M3 ja molemmille yhdet M-modelit. Mä voin lähteä heittää eka ja mä heitän vaikka täällä vihreällä M-modelilla. Saitko videolla? Ihan jees. Severi ja M-model S. Eikö se olla aika hyvä? Paras ainakin mun. No niin, hyvä. Mä pistän kans M3. Mistä muuten tiedetään, kumpi näistä on kumma? Mä merkkaan tän, koska sit siellä on vaan yksi blänkki. Se oli kaikkein vakain näköjään toi. No, se M-modeli oli aika hyvä. Siirrytään drivereihin. Sitten D-modeleita. D-monttoriitämään. Aika flättinä varmaan tähän tuulee. Oliko se hyvä? Ei. No. Oliko? En mä nähnyt oikein. Alright. Toista sataa metriä. Pitkälti. Alright, meikä lähtee vetää sitten D-model OS:ää myös. Nyt on hyvä fiilis. Nyt voi muuten saada oikeasti hyvän siivun. Tässä on vaan niin kova myötis, että pitää oikeasti kääntää nää yli. Nyt on! Saatko videolle? Come on!
Toi on 190 metriä. Sitten mä koitan yhden kiäpi. Mä haen vähän askeleja eka. Se on pidempi. No ei ihan, mut 180. Hyvä, nyt lähti hyvin. Lähdetään kattoo. Tähän väliin hieman ilmoitusluontoista asiaa. Eli niille, jotka ei ole välttämättä seurannut mua Instagramissa, niin ei tiedä vielä, että Otso 2 julkaisupäivä on vihdoin tiedossa. Ne on nyt matkalla tänne ja ne tulee todennäköisesti tänään tai huomenna, niin meikäkin pääsee hipelöimään niitä. Mutta 29. syyskuuta, eli 29.9. Prodigy Storessa, tsekatkaa linkki descriptionissa, ja tulee olemaan PA1 500 muovi ja svirlyjä. Elikkä todella siistejä, mä oon tosi tyytyväinen siitä, että kuin siistejä näistä tuli. Tässä on kuva siitä, miltä se näyttää. Ja tietysti kaikki on uniikkeja, eli ei tule välttämättä ole tämmösiä kaikki sinisiä, tai ei todellakaan tule ole. Elikkä joka ikinen on uniikki yksilö. Ja muistakaa, että 10 000 tilaajaa alkaa olla tosi lähellä tällä kanavalla, ja heti kun se tulee, niin mulla tulee semmonen giveaway, että mä arvon voittajan, ja voittaja saa ottaa 2 kaveria, mä lähden pelaamaan teidän kanssa, ja mä teen siitä vlogin. Elikkä nyt, jos joskus, niin nyt on aika subscribea, tilata tää kanava, ja saadaan se 10 000 täyteen, niin sit seuraavassa vlogissa tehdään arvonta, ja meikä pääsee pelaamaan mun seuraajien kanssa. Tosi paljon toivottaa ja mun mielestä siisti idea. Mutta ei mitään, jatketaan loppuvideo. Täällä on sun pisin putteri. Joo. Näyttääks jotain mittaa jo? 131. Se oli aika bängeri kyllä. No juu. Hyvä startti. Äihettää putteri siis keskimäärin 131 metriä. Keskimäärin joo. Meikän paras putteri on valitettavasti hieman lyhyempänä. Ja tässä on varmaan joku 124. Mennään sillä. Tässä on Severin paras midari ja jäi metrin pidempi kuin putteri. Kova touhu. Mun pisin midari M-Model S ja mittaa on. Nyt mä sain äijältä pari metriä tästä, 136. No niin, mitta vaihtelee. Mut Severin driveri 172. Mennään sillä. Onks sä tyytyväinen? Vähän jees, ei tänään oikein näköjään lähtenyt. Ei ollut ajan paras, kyllä sä saat sen 190 hyvällä heitolla. Joo, ihan fine. En ollut väärässä, kun sanoin, että 190 meinaa 194. Ja nyt mulla tuli semmonen fiilis, että me ei oo pakko rikkoa 200 metriä. Joo, mennään heittää uusi kierros. Yes. Lähdetään vetää uutta kierrosta. Nyt on sen verran hyvät tuulet, että halutaan ottaa ilo irti. Voitetaan tommoset toiset 5 heittoa tähän näin. Siinä on varmaan joku 170 vai? Aika lailla varmaan. Nyt voisi olla aika jää. Pituusheitot heitetty, oli hyviä heittoja ja sitten ei niin hyviä heittoja. Mä lasken tähän näin, tähän alas tulee nyt meidän erotus, että kuinka paljon Severi nyt oikeasti loppupeleissä hävisi mulle, mutta driveri oli oikeastaan se isoin, että mä sain tänään tosi hyvät kulmat ja sain sitten yli 20 metriä Severin eroa siinä, mutta 200 metriä ei mennyt rikki, 194 eikö se ollut? Joo, 194. Se jäi päivän parhaaksi ja sulla oli putteri sitten yli 130, 131. Joo. Et hyviä settejä oli ja anna video peukkuun jos tykkäsit, käy kommentoimassa videoon ja kanava tilaukseen, niin saatte ilmoitukset kun uusia videoja tulee ja vähintään kerran viikossa näitä tulee. Onks Severin vielä jotain sanottavaa? Nähdään ensi kerralla. Ensi kertaa.